Hirvii. Hampaaton läski on maistamassa täällä nyt Vigreen kypsät siskonmakkarapallerot. Siskonmakkarapallerot. Ne kuulostaa niinku niin kurkattaisi jonkun huonon drag-artistin jalko väliin. Mutta tuota, avataanpa siitä. Tuoksuu vähän kyllä tuommoiselta ihan lauantai-makkaralta. Semmoiselta se pallero näyttää. No, sitten niihin maistamaan. Tässä onkin muuten aika paljon tämmönen lauantai-makkaramainen maku. No, nämä ei kyllä hirveän erikoisia ole. Pistetään kaksi palleroa kerralla suuhun. Tulee vähän viilis niin kuin Jari Sillin päällä. Joo, ei kyllä. Ne on aika tyyriitäkin, niin ei. Arvonnaksi hikiseen 1,5/5. Mutta jotta ruoka ei olisi niin liian terveellistä, niin vedetäänpä vähän simoja suihin. Oi. Digipäs se hyöpyy. Noin, olokaahan ihmisiksi. Se on morjes.